No niin, jatkoa tuohon viime slussipeleihin. Otetaan nyt finaalimatsi tässä Juusonkaan. Ja katsotaan, kuka tämän mäen kunkku oikeesti on. Minä. No niin. Kivi, paperi, saks. Meikä aloittaa. Aloitetaan sellaisella semi-dörrimellä vaikka. Donkey switch lippi takakakkoon. Yeah. Pysäytään ja katsotaan, miten homma jatkuu. Dope. Eli tilanne on 1-0. Joo. Osaatko fiftareet yhtä? Enkä osaa yhtään. Aina voi kokeilla. Käpi putkee, etuvaihto vaan ihan forwardi. Vittu, ei saa pousta! Vittu, kun tuuttu! Tuuli teki tepposen. Teki kepposen. Eli Juus on setti. Jep. Muovi putkee tailsiin sisään ja siitä vaan etukakkonen ulos. Tailsiin. Switch tailsiin. Äijät alkaa pelaamaan. Äijät suorittaa ja Juuso jatkaa. Siinä oli räkää. No. Mut meni. Voitais ottaa uudestaan se etu 4. Oi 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 oi, ku jää. Mä en näy ylös. Tupla putkee, takavaihto, etuvaihto. Etu kaksi, niinku pretzel kaksi. Yes sir! Mitä päälle? Minkä tyyppinen lätki? Ei! Siinä oli kyllä ihan hyvä yritys. Ei ehtinyt lukata. Tilanne 2-0, Evert setti jatkaa. Mutta ajetaan tosta 0-100 yli. Niinku sivusta. Oho! Okei! Okay. En tiedä, kyllä oli nyt tota... Se oli vähän vaikee se lippasi. Ei vitushan tää mitään no, ei, meikä kyllä yritti. Setti vaihtuu Juusolle. Ja mähän teen tota... Tommosen luikautuksen. Vitslippi kakkonen tohon muoviputkeen. Ei vittu. Eiköhän se lasketa. Lasketaan. Vähän oli noset maas, mutta ei tää nyt oo semmonen peli. Matala kyllä. Eli Juuso jatkaa. Joo, Juuso jatkaa. En oo ikin läntänyt. Flat downiin väärä jalka eellä etu kaksi. Ok, nyt on kyllä aika vittun erikoinen set. Suolaako? Vaikka eikö suolaa? Tupla putkee, backi vaihto ja pretzel kakkon. Joo. Siinä on aikaa tehdä. Tää on mun niin kun, nemesis temppu. Tilanne 3-0. Evertin setti. Skipataas nää. On tupla putkee, etuvaihto, etukaksi. Ai. Tuomari näyttää ruksi. Voidaan ottaa tähän keskipelin, about keskipelin välikommentit. Mitä uusia? Mitä?
Otetaan tähän keskipeliin välikommentit, millä idolla ja lähtee suorittamaan seuraavaa. Meikällä on noit drifterit joka reiliin, mitä Juuso ei oikein osaa. Aha, tää linjalle, että mitä kaveri on jossain. En mä haluaisi kumminkaan tappaa sitä heti, kun tässä pelissä pitää nyt vähän antaa löysää. Tällään temppu mulla on hihas. Kuuntelee Gorillat. Pelin mun ekan tuplakorkin ja kuuntelin Gorillat. Otin kyllä ihan vito paskan slämin. Peli jatkuu ja Juuso on setti. Otetaan Spitslippi 2, Pretzel 2. Se tuli viereen. Ei osunut. Oi, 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 oi. Ja setti vaihtuu Evertille. Meikä Marakatille. Etusurfi vaihtui, tuo kävi putki. Muovi hänkkää fiftari. Se on dou! Ja 4-0. Tähän vaikka kakkonen pakille. Kakkonen pakille, heavy raili. Heavy ass shit. Katsotaan mitä näijän käy. Katsotaan miten Juuson käy. En tiedä yrittääkö edes, mutta tässä jos ei yritä. Ai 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 ai. Ridu ridu. Eli peli on nyt 4-0. Juusolla on toinen yritys. Katsotaan, ratkeeko mielekään herruus. 5-0 pelillä Evertille. Ihan järjetöntä. Jep, kovat on pelissä. Se on siinä ja siinä. Tänä vielä humiliation. Kyllä se taitaa olla. Oli aika rööki toi, ei loppuun menty. Joo, peli tuli päätökseen. Parempi peli tuli päätökseen. Parempi vei voiton. Mielakan kuninkuuden. Meikä Marakatti. Yes. Tänään ja oli aika nöyryytys. Juuso on 5-0. Kova arvostus kyllä, kun pistin sen mikä vittu switch lippi kakkosen siihen muoviputkeen. Äijä ei ollut ikinä tehnyt sitä siihen. Se oli kyllä ihan hyvä meikältä. Napsahti päälle. Vittu yllätyin. Mä olin, että mä saan siitä sulle kirjaimen, mutta ei tullut. Tämmöstä tää välillä on väli. Käy näin. Tällaista on täällä, tällaista on muuallakin. Jaa. Ensi kertaa. Jatketaan harjoituksia.